Tää ei ole mikään matkailuauto. Tää on paljon enemmän. Tänään vuorossa kiimaliiteri. Se olisi kiimaliiterin aika ja kiimaliiteri special täältä Kanadan aamuaurinkoiselta preerialta. Tuossa taustalla on mun tämänhetkinen unelmien täyttymys Dodge Journey. Kutsun sitä leikkimielisesti tietysti Lodgex. Tää ei ole siis mistään autovuokrausfirmasta, vaan semmosen applikaation kuin Turo kautta taas yksityiset ihmiset vuokraa omia välineitään ja tää muun muassa oli sieltä. Jenkkiauto V6, joku 3,8 litraa ja karvan alle 300 hevosvoimaa. Kyllä luulis pääsevän. Erittäin tyytyväinen olin kun sain auton, näytti kaikki päällisin puolin oikein hyvältä. Kun tulin tuohon autolle, niin tietysti ensimmäisenä tarkastin renkaat. Rupesin katselemaan, että jaahas, mullahan on täällä Nasta-renkaat. No tämähän on hyvä juttu. Täällä on hyvä lähteä tonne vuoristoon ajelemaan ja ei mitään ongelmia. Mulla on yleensä ollut vain jotkut kitkat ja näin. Päivä siinä sitten meni eteenpäin. Ajelin kohti vuoria ja jossain kohtaa sit katsoin myös näitä eturenkaita. Hetkinen, eihän tässä kulutuspintaa ollenkaan. Kaikki nastat on hävinnyt. Eihän tää ole varsinaisesti mikään ihan ykkösjuttu. No eipä tullut ajatelleeksi, että niillä on kahta eri paria näitä renkaita. Näiden huonojen renkaiden lisäksi, niin tossa kun ajelin tuolla vuoristoteillä, niin rupes ilmestyä tuohon näyttöön semmonen huutomerkki ja P. Ja otin siitä selvää, niin joko mulla on jarrunesteet aivan loppu, mut kun se täristää niin hirveästi jarruttaessa, niin mä veikkaan, että mun jarrupalat on ihan finaalissa. Tai eihän tietenkään mun oo, vaan tän auton. Ja täällä vuoristoteillä kun ajelee, niin eihän niillä jarrupaloilla ihan hirveästi mitään tee. Vaikka onkin automaatti vaihteinen, niin automaatit saa käytettyä manuaaliksi sille, että vetää sen tohon noin ja sitten sitä kautta pumppaa vaihteita pienemmälle, jotta voi vähän moottorijarrutusta harrastaa. Katsotaan millainen kaunotar tää on sisältä. Tämähän on tällainen näin. Täällä on oikein mukavasti tilaa nahkapenkit. Sitten mä otin tällä reissulla vähän enemmän tavaraa mukaan. Valitsin autonkin sillä tavalla, että tänne mahtuisi vähän sekoilemaan tänne takaosastolle. Mulla siis on suksibägi ja toi rullabägi. Normaalisti en reissaa rullabägin kanssa, vaan on pelkästään suksibägi. Näin, sinne menee kuoret. Takana on yksi penkkirivi, tässä on toinen penkkirivi. Sen verran mä otin selvää etukäteen, että ne penkit menee vaateriin, jotta siinä olisi mukava nukkua. Ja sitten tuolla penkkien alla, niin sieltä puhaltaa lämmitys oikein nätisti. Jos yöllä tulee kylmä, niin se hohkaa tohon makuupussin alle lämpöä. Kyllä kelpaa. Joo, liiteri ei aina onnistu, se ei aina osu kohdalleen. Viime vuonna Subaru oli ihan viimeisen päälle aivan uusi laite, mutta tänä vuonna kyllä melko iso pettymys. Sen lisäksi, että nuo renkaat on loppu, siinä moottorivalo palaa ja kun en ole auton omistaja, niin hyvin vaikea sanoa, että minkä takia se valo sitten palaa. Omistajat väitti, että siellä on joku hiukkas suodatin, joka on tukossa. Ei sekään kuitenkaan kuulosta kauhean hyvältä. Aina kun moottorivalo palaa, niin joku juttuhan siinä on. Sitten ton hiukkassuodattimen lisäksi, niin tossahan on sähköongelmia. Se ei näytä, että mitä lamppuja on päällä. Ei toimi ratin noi sähköohjaimet. Välillä se keskikonsolin se display, se menee pois päältä. Samalla menee myös USB-lataukset ja kaikki. Sitten vanteet on soikeet. Tossahan saa mukavasti sellaisen hieronnan samalla kun tuolla ajaa. Se täristää sen verran paljon, että lähtee paikat hampaista. Onneksi ei ole vielä levähtänyt tohon tien päälle. Sitä vielä odotellessa mulla on joku 50 kilometriä Calgaryin ja pääsen sitten tästä
pommista eroon. Nämä vuokrausplatformit vähän tämmösiä näin, että ei oikein tiedä, että mitä sieltä saa. Vuokrausehdoissa on kyllä semmonen pykälä, että jos ei tyytyväinen autoon, niin vuokrauksen voi perua, mutta kun tuut sieltä Suomesta tänne Kanadaan ja oot kentällä, niin mistä sä hommaat sitten siihen seisomaan sitten uuden vuokralaitteen. Ei se enää tämän reissun jälkeen niin valkoinenkaan oo. Helmiäisvalkoinen varmaan olisi se perusväri, mutta kyllä se aika ruskealta alkaa pikkuhiljaa näyttää. Tää ei ole mikään matkailuauto. Tää on paljon enemmän. Tänään vuorossa kiimaliiteri.